Morjesta. Hyvää huomenta. Tervetuloa meikäläisen kanssa pikkumatkalle Jumalan sana ääreen ja jaan sitä mitä aamulla koin muutaman raamatun paikan ja katsotaan mitä muuta tulee. Mennään suoraan asiaan. Elikkä Jeremia 29 11-14. Sillä minä tunnen ajatukseni, joita minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Eli Jeremia puhuu tässä niin kuin Jumalan suuna profeettana. Hän puhuu omista ajatuksista, joita hänellä on tätä kansanryhmää kohtaan, eli israelilaisia. Ja hän sanoo tässä niin kuin itse, että Herra. Tämä tarkoittaa sitä, että niin kuin Jeremia on Jumalan suukappale. Ja koska Jumala on Jeremian Herra, eli Jeremia on Jumalan palvelija, niin hän voi puhua Jumalan suulla Jumalan ajatuksia, jotka itse asiassa on Jeremian omia ajatuksia. Ja oikeasti ne ei ole Jeremian omia ajatuksia, vaan ne on Jumalan ajatuksia Jeremian mielessä. Ja koska ne on Jeremian mielessä olevia Jumalan ajatuksia, niin ne tuntuu aivan siltä, kun ne olisi Jeremian omia ajatuksia. Ajatukset mielessä voi muodostaa meidän elämää helposti niin kuin positiivisia tai negatiivisia linnakkeita, mielenlinnakkeita. Aina kun mä uskon totuuden totena, niin se murtaa valheellisen linnakkeen, se murtaa valheita. Mieleen voi kertyä toisten ihmisten ajatuksia, koska kun me puhutaan ääneen asioita, niin enkelit liikkuu. Semmoinen ihminen, joka on valon lapsi, valon kansalainen, Jumalan lapsi, Jumalan rakas, osallinen valon perimästä, osallinen valosta, maailman valo. Sellainen ihminen puhuessaan vapauttaa enkeleitä valon nopeudella, Jumalan henkeä valon nopeudella. Ihminen pitää sisällään koko Jumalan valtakunnan. Ihminen itsessään on henkimaailman keskus. Mieli yhdistyy henkimaailmaan. Sydän ottaa vastaan Jumalan valkeutta, Jumalan rauhaa, Jumalan rakkautta ja viisautta.
Tässä kohtaa Jeremia ei sano, että minä tunnen Jumalan ajatukset omissa aivoissa. Jeremia sanoo, sillä minä tunnen ajatukseni. Aiemmin tässä 10 sanotaan näin, että näin sanoo Herra. Elikkä Herra Israelin Jumala, Herra Sebaot. Vasta kun ne 70 Baabelin vuotta ovat kuluneet, minä katson teidän puoleenne. Minä toteutan teille antamani hyvän lupauksen ja tuon teidät takaisin tähän paikkaan. Jumala haluaa aina tuoda meidät takaisin tähän paikkaan, tähän hetkeen. Tämä on hyvä paikka. Tämä on rauhallinen hyvä paikka. Gideonin nimesi alttarin Jumala on rauha. Hän näki Herran enkelin. Hän näki, miten kalliosta tai vuoresta kohos savua. Hän näki sauvan. Jaakob näki enkeleitten liikkuvan portissa tikapuita pitkin ylös alas. Pani päänsä kiven päälle ja alkoi nukkumaan ja totesi, Herra oli tässä paikassa ja minä en tiennyt sitä. Alttarilla Jumala kohtaa ihmisen. Alttari on paikka, jossa Jumalasta, sanotaan näin, jos Jumala alkaa muodostaa omaa kuvaansa ihmiseen. Ja ihmisestä tulee Jumalan kuva, heistä tulee yhtä. Mä menen tähän takaisin, tähän paikkaan. Eli tuon teidät takaisin tähän paikkaan. Tullaan takaisin tähän paikkaan pois siitä, että Gideon nimesi alttarin Jumalan rauha. Pois tähän paikkaan siitä, että Jaakob kohtasi Jumalan, paini Herran enkelin kanssa. Tajusi, että tämä paikka on pyhä, tämä on portti. Ja samoin kuin Mooses kohtasi Herran enkelin palavassa pensaassa, otti kengät pois. Tajusta on pyhä maa. Tullaan takaisin tähän paikkaan, mikä on pyhä maa, mikä on alttari, mikä on portti. Sillä minä tunnen ajatukseni, joita minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Ne ovat rauhan, eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. No niin, kun minä puhun ääneen,
minä vapautan sisältäni sen todellisuuden hengessä, mikä kytkeytyy siihen sanasisältöön. Sille sana itse asiassa koodaa kaiken materian uusiksi. Sana määrittää itsessään, sana pitää sisällään hengen, ääni pitää sisällään valon ja tämä ääni, tämä sana puhuttaessa vapauttaa hengen ja valon. Ja tämä ääni ja tämä sana määrittää niin kuin materiaalisen koostumuksen. Ja voitaisiin mennä laajemminkin, mutta pysytään tässä. Eli jos mä sanon, että tree, eli puu, niin mä puhun itse asiassa näkyväksi puun siemenen. En itse puuta, en näkyvää vartta, vaan näkymättömän iankaikkisen siemenen, joka on sana. Ja mä puhun sen maaperään, sydämeen. Ja jos se otetaan vastaan uskossa, uskon sanana, niin se määrittää olevaksi, näkyväksi, todellisuudeksi, kasvavaksi niin kuin mahdollisuudeksi, potentiaaliksi, voimavaraksi sen asian, jonka mä ääneen puhun. Eli kun mä puhun hyviä asioita, niin mä vapautan valoa ja henkeä, hyvää henkeä, pyhää henkeä. Kun mä puhun pahoja asioita, niin mä vapautan pimeyttä. Sanotaan näin vaan. Ja pahuutta. Enkelit on hyviä, demonit on pahoja, demonit on pahoja, enkelit on hyviä. Ja koska tässä nyt sanotaan, että minä tunnen ajatukseni, joita minulla on teitä kohtaan. Eli minä tiedän, mitä minä tahdon teille. Ja minun tahto on hyvä. Ja minun ajatukseni ovat rauhan, eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Silloin te huudatte minua avuksenne. Tulette minun luokseni ja rukoilette minua. Ja minä kuulen teitä. Tässä Herra Sebaot, Jeremian Jumala, paljastaa oman tahtonsa, suunnitelmansa, antaa tulevaisuuden ja toivon, kumoaa tuhon ajatuksia ja tuhon ajatukset ja antaa rauhan ajatukset, omat ajatukset, Jeremian ajatukset eli Jumalan ajatukset. Silloin te huudatte minua avuksenne. Eli tulee vahva ääni, ei ainoastaan kuiskaus, vaan vahva ääni, huuto. Te huudatte, eli on huutamisen aihe. Joku saa aikaan huudon. Ja he huutavat avuksi Jumalaa. Ja he rukoilevat Jumalaa.
Ja Jumala sanoo, minä kuulen teitä. Minä tiedän omat ajatukseni teitä kohtaan. Ne ovat rauhan, eivät tuhon ajatuksia. Silloin te etsitte minua avuksenne. Ihminen etsii Jumalaa, jotta saisi apua. Te huudatte minua avuksenne. Tulette minun luokseni ja rukoilette minua, minä kuulen teitä. Silloin te etsitte minua ja löydätte minut, kun etsitte minua kaikesta sydämestänne. Minä annan teidän löytää itseni, sanoo Herra. Ja minä palautan teidät vankeudestanne. Ja kokoan teidät kaikkien kansojen keskuudesta. Ja kaikista paikoista, joihin olen teidät karkottanut, sanoo Herra. Minä tuon teidät takaisin tähän paikkaan, josta minä vein teidät pakkosiirtolaisuuteen. Otetaan sitten Filippiläiskirja 4. Tai hetkinen, Hebrealaiskirja 8. Hebrealaiskirja 8 ja 10-13. Tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa. Niiden päivien jälkeen sanoo Herra, minä panen lakini heidän mieleensä. Aiemmin Jumala sanoi, että minä tiedän, Jumala sanoi Jeremian kautta, minä tiedän ajatukseni teitä kohtaan. Tässä Jumala kirjoittaa hebrealaiskirjeestä, ei ole ihan täyttä varmuutta, kuka sen on kirjoittanut. Jotkut ajattelevat, että Paavali on ehkä kirjoittanut sen, en tiedä kuka, mutta joku pyhä ihminen. Ja Jumala on kirjoittanut jonkun pyhimyksen kautta tämän kirjeen, ja nyt se on painettu meille myös suomen kielellä. Tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa. Niiden päivien jälkeen sanoo Herra, minä panen lakini heidän mieleensä. Eli tässä Jumala, joka tietää omat ajatuksensa israelilaisia kohtaan. Hän sanoo, minä
panen lakini heidän mieleensä. Tässä ei puhuta enää 10 käskystä, liitosta, laista, joka tehtiin Siinain vuorella. Tässä ei puhuta Sionin vuoresta. Tässä puhutaan uudesta liitosta, joka pohjaa paremmille lupauksille. Minä en anna teille enää kivilaattoja ja 10 käskyä. Teidän ei tarvitse tulla enää kohtaamaan minua vuorelle. Te ette tarvitse enää välimiestä, vaan minä, Jumala, tulen olemaan teidän isänne. Ja mä muutan teidän sydämeenne asumaan ja mä kirjoitan teihin uuden lain. Ja tämä laki ei enää alista ihmistä kontrolliin. Tämä on vapauden laki hengessä. Tämä on laki, joka tuo vapauden kaikista rajoitteista yliluonnolliseen elämään. Ja minä kirjoitan tämän lakini teidän mieleenne, sanoo Herra. Minä panen. Tässä puhutaan väkivaltaisesta teosta. Tässä puhutaan teosta, jossa Jumala, Herra, pakottaa oman lakinsa israelilaisten mieleen. Minä panen lakini heidän mieleensä. Ei tässä sanota, että ihminen otti vapaaehtoisesti vastaan Jumalan lain. Tässä sanotaan, että Jumala sanoo, Herra sanoo, minä panen lakini heidän mieleensä. Ja kirjoitan ne heidän sydämeensä. Niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Eli Jumala alkaa toimia tässä israelilaisten puolesta. Halus israelilaiset itse sitä tai ei. Mutta Jumala alkaa toimia tässä itse israelilaisten puolesta. Minä panen lakini heidän mieleensä ja kirjoitan ne heidän sydämeensä, niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Eli Jumala alkaa johdattaa tässä Israelin kansaa. Ja tämä uusi liitto on jo tapahtunut. Me ei astuta mihinkään uuteen, vaan Jumala tuo meidät aina tähän paikkaan. Jumala tuo meidät aina takas portille. Jumala tuo meidät aina takas alttarille. Jumala tuo meidät aina takas tähän hetkeen, missä ihminen ja Jumala elää kauniissa symbioosissa, kauniissa liitossa, kauniissa yhteydessä. Silloin ei kukaan enää opeta lähimmäistään, eikä veli veljeään, sanoen, tunne Herra, sillä he kaikki tuntevat minut pienimmästä suurimpaan. Ja minä annan anteeksi heidän vääryytensä, enkä enää muista heidän syntejään. Eli tässä ei ole enää kyse tuomiosta, tässä on kyse armosta. Tässä ei ole kyse enää laista, lain kirjaimesta, joka tappaa, vaan silloin kun ei ole lakia, ei ole syntiä. Ja kuoleman henki ei voi toimia ilman syntiä ja lakia. Ja silloin kun ei ole lakia ja syntiä, ei ole myöskään kuolemaa. Eli armo saa riemu voiton tuomiosta. Kun hän sanoo uuden, hän on julistanut ensimmäisen liiton vanhentuneeksi.
mutta mikä vanhenee ja on aikansa elänyt, on lähellä häviämistä. Mä haluan päättää tähän tällä kertaa. Mulla on lisää Raamatun paikkoja tossa, mutta mä jatkan ensi kerralla varmaan tosta Filippiläiskirjan 4, missä puhutaan rauhasta ja ilosta ja monista hyvistä asioista. Mutta otetaan vielä tähän Jeremia, oliko se 31, mistä lähdettiin liikkeelle. Ei kun, anteeksi, 29 se oli. Sillä minä tunnen ajatukseni, joita minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Ne ovat rauhan, eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Silloin te huudatte minua avuksenne, tulette minun luokseni ja rukoilette minua, ja minä kuulen teitä. Silloin te etsitte minua ja löydätte minut, kun etsitte minua kaikesta sydämestänne. Minä annan teidän löytää itseni, sanoo Herra, ja minä palautan teidät vankeudestanne ja kokoan teidät kaikkien kansojen keskuudesta ja kaikista paikoista, joihin olen teidät karkottanut, sanoo Herra. Minä tuon teidät takaisin tähän paikkaan, josta minä vein teidät pakkosiirtolaisuuteen.